Ainut oikea tapa tulla sairaalaan on soittaa 112 hätäkeskukseen ja sieltä heti käynnistyy tämmöinen AVH-hälytyskoodi ja sitä kautta viiveet tulee mahdollisimman lyhyeksi ja potilas pääsee mahdollisimman nopeasti oikeaan hoitopaikkaan. On niin kiire sen takia, että jos meillä on siellä aivovaltimo tukossa, niin joka minuutti vähintäänkin miljoonia aivosoluja kuolee, vaikka se tukos olisi pienessäkin suonessa. Sen takia jokainen minuutti maksaa ja mahdollisimman pian täytyy päästä oikeaan hoitoon. Ihan ensimmäiseksi, kun potilas tulee sairaalaan, niin hänen aivot kuvataan viipalekuvauslaitteella, tomografialla. Meillä on vain pari laboratorioarvoa, jotka tarvitaan ihan heti ja ne saadaan sormen päästä ihan muutamassa sekunnissa. Onko tämmöistä verenohennuslääkitystä käytössä, INR-arvo. Otetaan muitakin laboratoriokokeita, mutta niitä ei välittömästi tarvita, ne nähdään sitten vähän myöhemmin. Ja siinä aivojen viipalekuvassa me nähdään se heti, jos siellä on aivoverenvuoto, niin se näkyy välittömästi näissä kuvissa. Jos siellä on aivoverisuonitukos, eli infarkti uhkaamassa, niin se kuva voi alkuvaiheessa olla, tai usein onkin ihan täysin normaali. Me voidaan myöskin tarkentaa sitä kuvausta kuvaamalla aivojen veren virtausta, ja sitten siitä saattaa näkyä sellainen paikka, jossa se veri ei virtaa, eli johon on tulossa infarkti. Joissain tapauksissa kuvataan myös siinä alkuvaiheessa aivoverisuonet, jossa se tulppa saattaa ihan näkyä. Liutushoito annetaan suonikanyyliin laskimon sisäisenä infuusiona tunnin aikana. Se on itse asiassa tällaista ihan elimistön omaa liuotusainetta, jota vain annetaan sitten niin suuri määrä, jota elimistö ei pysty näin nopeassa ajassa itse tuottamaan. Täällä TYKSissä on sellainen käytäntö, että potilas on siinä ensihoitohuoneessa noin 2 tuntia, eli sen liuotushoidon ajan ja pienen hetken sen jälkeen tarkkailussa. Mutta osassa sairaalasta se voidaan antaa esimerkiksi siellä valvonnassa tämä sama liuotushoito, johon hän sitten jää myöhemminkin hoitoon. Se on vähän sairaalakohtaista. Joissain tapauksissa se hoitovaste voi olla aika dramaattinenkin, että ihan siinä hoitopöydällä niin ne oireet alkaa korjaantua selvästi. Mutta tämän liuotuslääkkeen vaikutus kestää 24 tuntia ja seuraavana päivänä sitten viimeistään siellä osastolla tai valvontayksikössä nähdään, että mikä tämä lopullinen vaste on ollut. AVH-yksiköissä niin kiinnittää huomiota potilaan veren sokeriin, lämpötilaan. Jos nämä on pielessä, niin paljon enemmän niitä aivosoluja vielä siellä tuhoutuu. Sitten lisäksi potilaan nestetasapainosta, suolatasapainosta huolehtiminen on tärkeää ja seurataan koko ajan, että ne oireet ei pääse pahenemaan, ne on hyvin tarkan valvonnan alla. Ja ehkä kaikkein tärkeimpänä asiana on tämmöinen komplikaatioiden esto, eli näiden muiden murheiden esto, koska usein potilas, kun hän jää vuoteen omaksi, niin saa esimerkiksi keuhkokuumeen, niin saadaan mahdollisimman pian kiinni. Toinen asia on ongelmat sydämen taholta, rytmihäiriöt tai sydäninfarkti esimerkiksi, niin saadaan ne heti kiinni tässä valvontayksikössä ja voidaan hoitaa ne niin, että nämä komplikaatiot eivät sinänsä pahentaisi sitä ennustetta enää. Kaikille potilaille liuotushoito ei tosiaan sovellu. Yksi tärkeä syy tässä on se, että aikaikkuna on 4,5 tuntia. Täytyy tietää, milloin oireet on alkaneet ja siitä ei saa olla kulunut kauempaa aikaa. Sitten on joitain muitakin syitä, tietysti, että jos on aivoverenvuoto, niin sitä liuotushoitoa ei voida antaa. Ja joitain muitakin erityistilanteita, esimerkiksi jos on marevan hoitoalueella, niin silloin tämmöistä normaalia liuotushoitoa ei voida antaa. Mutta joka tapauksessa on tärkeää tulla mahdollisimman pian sairaalaan.